Kyllä arska. Joo, tässä on tämmöset setit. Out of Finland, to the London. Kaks rinkkaa ja... Joo. Kaikki tarpeellinen. Hyvä. Siis ihan, sanotaanko, että 3-5 kallis, mutta enemmän. Älyttömän hyvät kyllä ranskalaiset ja lihaisa hampurilainen. Tässä on nyt Lontooseen menossa. Hyvä ulos. Puita. Arttu on vähän innoissa. Arttu on vähän innoissa nyt tätä. Miten? Minä on vähän hies. Koko päivän matkustan. Wow. Hieno tässä on tuota puua. Tommonen pikku puteikki ihan. Mikä se puussa? Onpa surullinen. Wow. Mikä tää, mikä toi on? Toi kärmeen muna. Wow. Moi. Hyvää huomenta. Huomenta. Minun nimeni on Perttu. Kuka sinä olet? Wow. Okay. Joo. Lähdetään kiertelemään. Lähdetään kiertelemään huudeja tänään. Läskipuu. Se ruudus. Se on ihan asia. Siellä on syöksijällä. Pikkusen läski muumia. Tällä on se herkuleksen hevonen. Kelo. Tämä on Aleksanteri Suuri. Tässä on iloinen kaveri. Kultainen laiva. Pyöräilijä pro. Which one of you? I just want to tell you. Neither? No, I don't think. You can have a look at that. Really, you have a look. Okay, whatever. Like, we're following, we're not like some kind of religion that people think. We're following random meditation, brings happiness. That's that we have in this book. I have read things about mantra. I've done some of the... I've read things on the internet about those, and there's a lot of information about it. Okay, and please. Okay. Thank you. Opettele. Hei, viitikö nää pyörällä yhtä noppen? Tästä alkaa se hyde pari. Täällä on kaikki kultaa.
Tää tässä on kolikko. Tuo yhden pelin varmaan. Tää on kahden pelin. Viiden punnan kolikko. Tää on kuitenkin tällainen 10 punnan kolikko, niin vaikka toivoo nyt, jotta en kerro. Siellä on rahaa. Massia. No, tuuhan tän. Hei. Ollaan sitä niin tärkeän näköistä, niin. Kyllä ollaan. Joo. Tässä mietittiin vähän, että lähdettekö me Jeesusta palvomaan. Se on hieno kirkko tossa. Wow. Ihan iso mesta, mutta ei oo auki. Ei mä oon kameraa. No joo. Tässä Sartumessa ollaan. Bussi-ylävaunussa. Stone Engine. Kaksi kerroksia bussissa. Sulla on jotain äijä, jota on aika kummaa. Stone Engine Jussin vietto. Arska. Meikä. Tuolla paistaa arska. Tuolla sit on näin. Hei, siellähän se näkyy. Pyhiinvaellus. Tuolla. Oli ihan pitkä kävely. Viinipullot ostettiin, oltiin siellä yömyöhään ja sitten lähdettiin nukkumaan. Meillä oli riippukennut mukana ja mentiin semmoiseen pimeiseen mettään ja herättiin 2 tunnin yöunien jälkeen aivan jäässä. Nolla oli mennyt yöaikana lämmöt ja siitä lähdettiin sitten jatkaa. Tässä oli sitten sen jälkeen, kun päästiin sieltä takas kaupunkiin. Kyllä enää mitään. Ollaan nyt Newcastlessa, tultiin tänne. Lähettiin Birminghamista ja mentiin Manchesteriin, oltiin Manchesterissa päivä. Ja täällä on tämmönen kiva puisto, mikä löytyy aika iso. Täällä on joutsenia ja tuolla keskellä on tuonne saari. Ja tuolla on jotain ihmisiä. Ja tänne jonnekin me tänne Artun kanssa majoitutaan riippukeinoon. Tämmönen erittäin mukava oloinen paikka.
Täällä on pikku kisu. Moi moi. Millainen päivä on ollut? Jaottokossa oli ekaan eilen, oltiin Newcastlessa ja mukava paikka oli ja älyttömän hieno ja kaikkea, mutta sitten kunhan mentiin nukkumaan siinä ja oli semmoinen oikein kiva järvi ja kuvaattiin sinne, niin sehän alkoi sataamaan siellä kotiin riippukeinnossa ja sitten lähdettiin liikkumaan siitä, että mennään vaikka mäkkärin tai bussiasemalle nukkumaan, niin mentiin bussiasemalle nukkumaan. Siinä 3 aikoihin päästiin perille ja kaahettiin siinä jonkin aikaa ja reppujen päällä maattiin ja taskussa oli kännykät ja lompakot ja... Ei oo enää. Ei oo enää. Tunnin päästä herättiin, niin ei sinä enää mitään löytyy sieltä taas takataskusta ja ei takataskusta, vaan etutaskusta ja kännykät meni. Ei haittaa. Käyttiin sitten paikalliseen poliisin juttusilla siinä ja oli mukava setä, erittäin mukava setä, että oltiin siellä tunteroinen pyörähettiin kuulusteluissa ja siellä oli, ottiin tiedot ylös ja katsoi turvakamerasta, että jos näkyy ja se sanoi se setä, että se pidä, että se ei jos se löytyy se, että näin. Niin. Nyt ollaan menossa mihin. Warning, our next stop very shortly will be Morpeth. Mäpä helijäsen. Tylypahka. Tylypahka, joo. Tylypahka sitten Edinburgh. Kyllä. Siinä on lippu. Maisema on sanoin kuvaamaton. Nyt ollaan kuule Tylypahkassa. Tuolla on ollut prinssi Williamin niinku kaveri häät eli. Se oli jossain bussipysäkillä prinssi ollut vai? Tuolla on muuten Arttu Linna. Arttu. Siellä on prinssi William. Otta kuvaa. Tuolla oli prinssi Williamin kaveri häät. Nyt se on meidänkin kaveri. Koska tämä on sen private eventti ja me ollaan täällä. Siellä on Edinburghin linna. Ja lisää kävelyä. Tuolla on kuninkaan linna. Ihan tämmönen elegantti place. Kyllä tänne uudellekin voisi tulla joskus. Tuonne ei saa kiivetä. Ilman luppaa. Tuolla koittaa kiivetä joku. Onhan se huomasi.
puu. Tää. Ai mitä? Mutta miksi se kumpaa? Mä katson vaan kelloa tässä. 10:50. Hyvää kahvia. Ei yhtään haista vaan. Ja mitä? Ei haista yhtään. Mikä? Ei mikään. Miks sä zoomat suoraan silmään? Seuraavaksi lennettiinkin sitten Bremeniin Saksaan ja otettiin sieltä taksi tuonne Amsterdamiin. Sattuneesta syystä ei tullut sieltä kuvamateriaa, mutta tässä on Bryssel. Tässä se on pahkalla, että on tullut kaupunki, niin tulee se nyt. Tässä on tämmönen. Kai tämä on se meidän hotelli. Tässä on kyllä ihmisiä. Mä paljon teatteri. Mä pois sieltä kameraa. Siinä on kuuluisa piskillä poika. Moro. Ei morjesta. Siisti kello. Swag. Yeah. Ranskistellaan jalka tällä. Kylmä. Jatketaan. Yeah. Moi. Hei, kato tänne. Mä en pidä. Oikein laakso. Tämmönen löytyy. Ihan kuin talosta. Täälläkin. Siitä lähtee halpaa kelloa. 9 000. 9 000. Timantti löytyy. Löytyy timantti, löytyy. Kimaltaa, kimaletta. Tässä on vähän halvempaa settiä. Halvempaa settiä. Tällaista 3 000 luokkaa korkeintaan. On tässä 6 000 kello, mutta tää on sitten vähän tällainen räpsyvi malli. Jaa. Työmies.